Kuultsi, osaatko tehdä mitä tsafkaa? No enpä juuri, kato, mamma meillä kaiken ruoan laittaa. Mamma, oot se ukkomies? Ei, kun mamma on mun äiti. Ai mutsi, joo okei, mut kai sä nyt itekin osaat jotain duunaa. No kyllä, mä läskisoosia, perunat keitä ja ohukaiset mä osaan paistaa. Okei, sehän riittää makeesti. Läskisoosi, peruna ja ohukaisi. Okei. Kato, kun mun on tunnustettava sulle yksi juttu. Se on vähän fitti homma, nimittäin mä en saanut tässä hötäkäs enää hommattua meille mistään mitään henkilökuntaa. Meidän pitäisi kun Klaaraa nyt 2-3 iltaa ihan 2 pekkaa, mutta eikä me Klaarata hei. Kato, Niin. pääasia, että show on hyvä ja se pyörii koko ajan, okei? Mä ajattelin, että jos sä aloittaisit niin kuin narikasta, kato. Sä ottaisit jengiltä kledjut vek ja 10 per lärvä. Joo. Okei? Mä oon myymässä sitten sisäänpääsyliput niin kuin 100 per lärvä, se on jo 110 silloin per lärvä, okei? Sit sä oot siirtynyt hovimestariksi, sä rajat ne pöytiin, mä tuun valkoinen pyyhelinä käsivarrella tarjoilijana, mä kysyt mitä ne tilaa, silloin sä painat keittiöön, duunaat läskisoosia, perunaa ja ohkaisi, okei? Sitten skruudaa, sit alkaa show. Joo. Okei. Ja sit vasta me kerätään kolehti. Ei, eikö se nyt vähän sekoita, hei? Kirkossahan kollehti kerätään. Ai juklauta, siis kirkosana. No mä ajattelin, että joku siinä vaivas mua. No okei, mutta kyllä me voidaan varmaan kolehti silti kerran, kato ei ne siinä vaiheessa enää mitään hiffää. Pannaan vaikka joku Tapsa kansa laulaa siellä loppupuolella ohjelmaa, niin toi, joku semmonen hengellinen biisi, niin kuin, että ole kuullut on kaupunki tuolla. Okei, Yeah. skol, uskopa toimi.